Jumala armoa ja rauhaa jokaiselle munkin puolesta. Yksi nimi ylitse muiden kuultiin tässä valtavan kuoron laulamana, ja kyllä meillä on hieno ja iloinen ja riemullinen kuoro. Kyllä tällaista on ilo kuunnella vaikka vähän pitempäänkin, kun nämä lapset meille musisoittaa. Luetaan tähän alkuun ensimmäinen kirje korintolaisille ja sieltä 15 ja 19. Jos olemme panneet toivomme Kristukseen vain tämän elämän ajaksi, olemme kaikista ihmisistä surkuteltavimpia. Näinhän se on, että meillä on todellakin tänään yksi nimi ylitse muiden, ja me saadaan luottaa Kristukseen. Ja meidän päätoivo on siinä, että me ollaan eräänä päivänä iankaikkisessa elämässä. Tämähän on se meidän suurin toivo, ja me tiedetään, että sinne me laitetaan toivo, että eräänä päivänä me ollaan kaikki perillä. Mutta tässä on kääntöpuoli tässä jakeessa. Se, että luetaan se vielä uudestaan. Jos olemme panneet toivomme Kristukseen vain tämän elämän ajaksi. Elikkä meidän täytyy myöskin muistaa laittaa Kristukseen toivo tämän elämän ajaksi. Pääpaino on siinä, että me ollaan eräänä päivänä iankaikkisuudessa, mutta Raamattu puhuu monelta osin ja monissa jakeissa siitä, että Kristus auttaa tässä ja nyt tänäänkin. Ja siitä jotain tänään haluan puhua näistä ajatuksissa, kuinka me saadaan laittaa toivo Kristukseen jo tässä ajassa. Me tiedetään se, että evankeliumi on Jumalan voima ja saadaan tänäänkin olla evankeliumin äärellä ja Kristuksen työn äärellä tässä ehtoolliskokouksessa ja muistella sitä, mitä Kristus on tehnyt meidän jokaisen puolesta. Evankeliumi on voima meille uskoville ja ristin sanoma ja ristin työssä on voima meille jokaiselle. Ristin työ on niin laaja, että me voidaan tuskin koskaan käsittää sitä, mitä kaikkea siinä tapahtuu. Me ymmärretään kyllä, mitä Raamatusta on tuotu, mutta siinä on niin paljon asioita, mitä tuossa hetkessä ja muuttuu, kuinka se tuo toivon meille ikuisuuteen, se tuo toivon tähän päivään, huomiseen, kaikkiin mahdollisiin tilanteisiin. Luetaan Matteus 5 ja 6 vielä tähän. Matteus 5 ja 6. Autuaita ovat ne, joilla on vanhurskauden nälkä ja jano, sillä heidät ravitaan. Kuinka valtava lupaus on tänäänkin, kunhan meillä vaan on nälkä ja jano. Herra lupaa meitä ravita tänäänkin tässä tilaisuudessa, antaa meille määräosa leipää, millä me päästään eteenpäin tänä aikana ja jaksetaan jatkaa matkaa eteenpäin. Jumalallahan on suunnitelma johdattaa meitä jokaista eteenpäin, viedä sitä tietä, mitä Jumala on meille ajatellut ja miten kaikki valmistetaan ikään kuin meille edeltä käsin. Ja jokaiselle on oma suunnitelma. Mutta siinä suunnitelmassa eläminen, se onkin välillä paljon vaikeampaa kuin se, että me tiedostetaan, että on suunnitelma. Monta kertaa se elämä vie meidät erilaisiin suunnitelmiin, erilaisista syistä niin, että me huomataan, että me ei ollakaan enää siinä alkuperäisessä suunnitelmassa. Me tehdään itse näitä muutoksia, saatetaan vaikuttaa näihin asioihin ja viedä ikään kuin sivuun, mitä Jumala on ajatellut meitä. Elämän olosuhteet, mitä tapahtuukin, ne voi johdattaa meitä suuntaan ja toiseen. Meidän elämässä voi tapahtua hyviä asioita, hienoja asioita, ja ne lähtee johdattamaan meitä eri suuntaan, mihin Jumala olisi tahtonut meitä johdattaa. Voi tapahtua huonoja asioita, ikäviä asioita, ne lähtee johdattamaan meitä erilaisiin asioihin. Monta kertaa kuitenkin me joudutaan toteamaan aikojen kuluttua ja kun menee aikaa eteenpäin, että se Jumalan alkuperäinen suunnitelma, se oli se kaikista paras meidän elämään. Monta kertaa me nähdään se kuitenkin vasta vuosikymmenten jälkeen, että tuolla mä lähdin omalle suunnitelmalle, tuossa mä hairaannuin eri suuntaan ja me nähdään, että Jumalalla olisi varmasti ollut meille väkevä suunnitelma jokaiselle, mutta me ei pysytty siinä.
Jeesushan oli meille esimerkki tästä, kuinka hän pysyi Jumalan suunnitelmassa ja isän tahdossa ja se pysyi alusta loppuun. Ei ollut helppo tie, mutta Jeesus pysyi Jumalan suunnitelmassa ja teki sen Jumalan suunnitelman alusta loppuun. Raamattu on myöskin täynnä esimerkkejä, miten Jumalan suunnitelmassa pysyminen taas oli vaikeaa. Kaikki muistaa kaveri, joka joutui kalan mahaan. Ei meinannut pysyä millään Jumalan suunnitelmassa, niin se toi mutkia matkaa ja haasteita siihen Joonan elämään. Ja kyse oli siitä vaan, että Jumalalla oli varattu Joonalle suunnitelma, mutta oma tahto oli erilaiseen suuntaan. Paavalista löytyy monia eri tilanteita ja kertomuksia, missä hän on menossa eri paikkaan, mutta Jumala muutti suunnitelmaa. Hän oli ikään kuin Paavalin omia ajatuksia. Ehkä evankelioimistyö meni niin hienosti, ehkä oli valtavan hyvää aikaa. Hän oli suunnitellut mennä johonkin, mutta Jumala lykkäsi matkan ja muutti tilanteet. Tästä esimerkiksi toinen korintolaiskirje puhuu näistä tilanteista, kuinka Jumala lykkäsi Paavalin matkaa ja Paavali siirrettiinkin toiseen paikkaan. Meille tulee helposti erilaisista tilanteista ja suunnitelmat muuttuu. Me nähdään, että meidän elämä on hyvin vaihteleva, niin kuin ollaan nyt tässä näitä esimerkkejä tullut. Vaikka me ollaan uskossa, me ollaan laitettu täys toivo Kristukseen jo tässä ajassa ja iankaikkisuutta ajatellen, mutta elämä ei aina ole niin yksinkertaista ja siihen sopii kaikenlaisia tilanteita. Me tarvitaan Herraa jatkuvasti siihen, että me pysytään Jumalan suunnitelmasta, mutta varsinkin silloin, kun suunnitelmasta on poikettu, me tarvitaan Jumalan suurta apua ja armoa meidän elämään. Luetaan Hesekielistä sieltä 34 luku. Ja 15 ja 16 jakeet. Minä itse kaitsen lampaitani ja vien ne lepäämään, sanoo Herra, Herra. Kadonneet minä etsin, eksyneet minä tuon takaisin, loukkaantuneet minä sidon ja heikkoja vahvistan, mutta lihavat ja vahvat minä hävitän. Minä paimennan laumaani oikeuden mukaan. Kuinka valtava lupaus tässä Hesekielin kohdassa, missä Herra puhuu, Herra itse kaitsee tätä laumaa. Jumala itse huolehtii meistä ja auttaa meitä tällä tiellä. Kuinka valtava lupaus siellä on, että kadonneet minä etsin. Herra lupaa itse etsiä kadonneita ja tuoda niitä takaisin. Kadonnuhan tarkoittaa sitä, että se on jossakin hukassa. Se ei tiedä, miten tullaan ehkä takaisin. Se on voinut kadota jopa niin, että on suuntavaisto itseltäänkin pettänyt. Ei tiedä, minne mennä. Ei tiedä, miten jatkaa elämässä. Tällainen ihminen hän on kadonnut. Siellä on lupaus, kuinka eksyneet tuodaan takaisin. Mekin voidaan joskus eksyä elämässä ja Herra on luvannut, että hän etsii näitä kadonneita ja eksyneitä ja tuo ne takaisin. Herra tahtoo tuoda uudelleen ja uudelleen jo tässä ajassa meidät sille tielle, siunausten tielle. Kuinka siellä on valtava lupaus, kun tässä ajassa tapahtuu mitä tahansa. Mä kohta käyn vähän syvällisemmin näitä lävitte. Mutta kuinka siellä on valtava lupaus, että loukkaantuneet minä sidon. Tässä elämässä tapahtuu paljon asioita ja me tarvitaan sitomista ja Herra on luvannut loukkaantuneita sitoa. Meidän ulkoinen fyysinen olemus voi loukkaantua. Me voidaan sisäisesti, meidän sielun maailma, meidän hengen maailma, siellä voi tulla monia loukkaantumisia, on ne sitten ulkoisia tai sisäisiä. Herra tahtoo jo tässä ajassa loukkaantuneita sitoa. Kuinka valtava lupaus heikkoja vahvistaa. Jeesus tahtoo vahvistaa meitä jokaista tänäänkin, joka kokee olemansa heikko tässä elämässä. Jeesus etsii juuri sinua ja tahtoo vahvistaa sinun uskoasi, sinun matkan tekoasi. On se heikkous sitten mitä tahansa, se voi käsitellä niin monia eri asioita, monia elämän alueita, mutta Herra tahtoo auttaa meitä ja vahvistaa heikkoja. Raamattu puhuu
meidän elämästä, ja Jeesus itse vertaa meidän elämää monilla eri vertauksilla ja eri nimikkeillä, ja meidän elämähän on tietyllä lailla ikään kuin rakennus, mistä myöskin Raamattu käyttää esimerkkiä, ja sen rakennuksen täytyy kestää tässä ajassa, tässä elämässä. Ja siellä puhutaan, että kuinka sitä rakennusta kohtas, muistatte ne monet myrskyt ja tuulet, ja se... Sen täytyy kestää ja pysyä pystyssä. Ja ikään kuin meidän elämäähän viimeinen koetunkivi tulee olemaan, viimeinen vihollinen, joku kuolema, se meidän rakennushan täytyy pysyä pystyssä, kestää senkin koetuksen vielä. Me ollaan Jumalan temppeli, mikä kuvaa samalla tavalla, että me ollaan rakennus, mitä Jumala rakentaa ja auttaa. Meidän tulisi olla sellainen rakennus, että me ollaan kauttaaltaan kunnossa. Se perustushan tulisi olla tärkeimmistä. Täälläkin on laulettu, että yksi nimi ylitse muiden, että se Kristus on se perustus. Ja sehän on se tärkein. Ja me tiedetään ja ymmärretään se, että meidän täytyy kaikki toivo laittaa Kristukseen, Jeesukseen. Mutta sitten ne elämän eri rakennusmateriaalit, meidän täytyisi niitäkin miettiä, ettei se koko elämä tuhoutuisi tai palaisi, niin myöskin se koko rakennus, meidän elämä, tulisi olla kauttaaltaan kunnossa. Henkilökohtaisesti en ole mikään television suurkuluttaja, enkä sieltä katso mitenkään paljon, mutta viime aikoina, kun on työt vähän helpottanut, niin täytyy myöntää, että on muutamia ohjelmia myöskin katsonut televisiosta. Ja Huvila ja Huussi on tämmöinen, mitä tykkään katsoa, missä erilaisia rakennuksia laitetaan kuntoon. Myöskin siellä on Muutto vai remppa, eli jälleen pysytään tällä rakennusteemalla, eli siellä remontoidaan joskus hyvinkin uusia, nuoria, hyväkuntoisia rakennuksia, ja yritetään tehdä niitä entistä paremmaksi, ja mietitään, että onko tarpeessa muutto vai remontointi. Samaten tästä Huvilassa ja Huussista, jos joku ei ole seurannut, niin remontoidaan vähän kesäasuntoja ja halutaan niistä parempia, viihtyisimpiä, toimivampia. Tämmöisiä olen siis seurannut viime aikoina, ja nämä on mun mielestä ollut tosi mukavia ohjelmia, mutta sieltä on jäänyt mun mieleen erityisesti muutamia asioita, mitkä mua on puhutellut tosi paljon viime aikoina. Monissa näissä taloissa, niissä on kesken jääneitä kohtia, vaikka ne on hyvin uusia taloja, mitä siellä on käsitelty. Ne on hyvin hienossa kunnossa, saattaa olla, sitä on kuvattu joka suunnalta sitä taloja. Ne on ihan ok kunnossa, mutta sitten kun se kamera kiertääkin eri paikkaan, kaikki on ihan rempalla. Voi olla, että se ulkokuori sinne kadulle päin, se on hieno, se on kunnossa. Mennään vähän takapihalle terassille, siellä on kaikki ihan niin kuin olisi pommi räjähtänyt. Tai sitten se ulkopuoli on läpeensä kierretty, se on kunnossa, mutta kun oven avaa, niin sisällä on täys katastrofi siellä talossa. Tai mikä on laittanut mua mietityttämään monta kertaa, että saattaa olla ihan uusi talo, ollut ehkä 50 vuotta käytössä, mutta siellä on jäänyt jo kellari kesken ihan täysin. Sitä ei ole koskaan saatu valmiiksi. Sinne menee kuvaaja sinne kellariin, huomaa siellä sähköjohdot retajaa joka suuntaan, seinät on kittaamatta, maalaamatta, joissakin vetet valuu seinille, kukaan ei ole jaksanut sen kellarin eteen tehdä enää mitään. Ikään kuin se rakennusvaiheessa on jo voimat loppunut, niin kellari on jäänyt kesken. Saattaa olla niin, että on joku varasto, huone, ullakko, mikä on täynnä romua. Kaikki muuten kunnossa, mutta joku onkin vaan niin kuin hylätty, pantu ovi kiinni ja sitten se avataan vaan, kun sinne heitetään Ikea-laatikko perään ja pannaan taas ovi kiinni. On tullut tämmöisiä varastohuoneita, mihinkä kaikki romu laitetaan ja ovi painetaan kiinni. Ja tämä on puhutellut mua hengellisesti nämä ajatukset, että näissä on usein meillä omassa elämässäkin ja meidän omassa rakennuksessa, kun me sitä rakennetaan, niin hyvin vastaavia tilanteita. Meidän tämän elämän aikana, uskonvaelluksen aikana,
se meidän oma kellari voi täyttyä erilaisista asioista ja me ikään kuin aletaan sairastamaan niitä. Se näkyy meidän elämässä, että meidän kellarissa on asioita, mitä ei ole koskaan laitettu kuntoon. Nyt ei saa ymmärtää väärin, mä en tarkoita sitä, että ei olisi pelastukseen matkalla. Kyllä ollaan matkalla pelastukseen, jos meidän toivo on laitettu Kristukseen. Mutta niin kuin me ymmärrettiin, että Herra tahtoo auttaa jo tämän elämän aikana, ennen kaikkea iankaikkisuuteen meidät, mutta myöskin tämän elämän aikana Herra tahtoo auttaa ja meidän elämää muuttaa niin, että ne kellarit ja kaikki ei vaikuttaisi niin, että me sairastaisimme ikään kuin elämässämme näitä asioita. Meidän elämässä voi olla, kun me sieltä Hesekielestä luettiin, meidän elämässä voi olla asioita, jotka on ikään kuin kadonnut meidän elämästä. Hesekieli siellä tai Herra puhuu, että kuinka nämä kadonneet, ennen kaikkea meidät ihmiset, mutta meidän elämästä voi kadota joskus jotain asioita, mitkä Herra tahtoisi tuoda uudestaan meidän elämään. Meidän elämästä voi kadota vaikka ilo. Ja riemu. Mitä me nähtiin tässä lasten esityksestä? Mistä Kennettikin on mainittu, voi kun me saataisiin olla lasten kaltaisia tässä elämässä. Tämä elämä tuo vastaan niin paljon elämässä ja on vastoinkäymisiä kaikkia. Sieltä voi kadota asioita, mitä Herra tahtoisi tuoda takaisin meidän elämään. Ensi rakkaus Herraan. Voi käydä niin, että me ollaan kyllä matkalla pelastukseen, mutta meillä on rakkaus kadonnut. Ja Herra tahtoo etsiä niin, että me saataisiin löytää tämä rakkaus Herraan uudestaan. Me saataisiin löytää uudestaan se ilo, riemu. Voi käydä niin, että usko vastakin tulee matkan varrella hyvin rauhaton ja rauha katoo meidän elämästä. Elämä lyö joskus niin vasten kasvoja ja kuinka Herra tahtoo auttaa jo tässä ajassa niin, että me löydetään nämä asiat, mitkä on kadonnut meidän elämästä. Meidän uskon elämässä voi tulla myöskin erilaisia vivahteita, missä me eksytään joskus. Raamattu sanoo, että jokainen eksyy. Ei ole niin hyvää, ei ole niin puhdasta ihmistä, joka kaikki osaisi tulkita niin tarkasti, ettei voisi väärin ymmärtää tai eksyä. Me jokainen voidaan eksyä joskus. Me ymmärretään, että jos me eksytään, siitä tulee ylimääräinen mutka meidän elämään. Jos me lähdetään tästä Helsinkiin, me eksytään Hämeenlinnan kohdalla ja lähdetään sieltä Turkua kohti, kyllä tulee erilainen mutka. Kyllä me ehkä päästään Helsinkiin, mutta siinä tulee ylimääräinen mutka. Se vie aikaa, se vie voimia, se vie paljon meidän elämästä asioita. Se hidastaa meidän hengellistä matkan tekoa. Ja Herra tahtoo tänäänkin auttaa ihmisiä, jotka voi eksyä tällä matkalla. Kuinka valtava lupaus, että Herra etsii aina näitä eksyneitä, haluaa palauttaa oikealle tielle. Vielä valtava lupaus, että Herra auttaa loukkaantuneita, lupaa sitoa haavat, kun tulee loukkaantumisia. Meille voi tulla fyysisiä asioita ja me ymmärretään, että ne pitää sitoa ja laittaa kuntoon meidän elämässä. Mutta meille voi tulla joskus niin vaikeita sisäisiä haavoja, loukkaantumisia, että sitä ei kukaan edes tahdo uskoa, mitä me joskus kannetaan sisällä. Tuntuu välillä, että kukaan ei ole niin tehokas loukkaamaan toista kuin toinen uskova. Sanomaan ehkä niin joskus jyrkästi, väärässä kohtaa vääriä sanoja, uskovatkin osaa loukata toisiansa. Ei me niin pyhiä olla, ettei me joskus näin toimita vahingossa. Sanotaan jotain, mitä ei pitäisi sanoa, jos toinen on herkällä mielellä. Tämä elämä jo pelkästään kohtelee meitä niin kaltoin, että voi tulla loukkaantumisia eri asioihin. Voi tulla tähän yhteiskuntaan, voi tulla joskus Jumalaa kohtaan, voi tulla kyseenalaistettua kaikkia. Tämä elämä on aika raaka, jos ajattelee sitä pitkällä tähtäimellä.
alusta loppuun vuosikymmenien aikana. Sinne sopii loukkaantumisia aika paljon tähän elämän matkalle. Voi olla pari suhteessa tulee sanottua huonosti, jättää syviä haavoja meidän elämään. Ja kuinka näitä Herra etsii ja haluaa sitoa näitä ihmisiä ja näitä haavoja niin, että loukkaantuneista tulisi terveitä. Meidän elämässä voi joskus olla vaikka me oltaisiin tämän ikäisiä kuin minä tai vanhempia, mutta meillä kaikilla on ollut lapsuus. Meillä on ollut kaikilla nuoruus. Sieltäkin on voinut tulla haavoja, mitkä on jäänyt hoitamatta ja laittamatta kuntoon. Kaikilla meillä se on erilainen, siellä on voinut tapahtua asioita, mutta Herra etsii näitä, jotka on loukkaantunut ja tahtoo sitoa. Jo tämän elämän aikana Herra tahtoo, että sä voit hyvin ja Herra tahtoo sitoa loukkaantuneita. Meidän elämässä voi myöskin olla osa-alueita, mitkä on heikkoja. Me koetaan heikkoutta tässä elämässä ja Herra tahtoo vahvistaa. Sitä voi ilmentyä monella eri tavalla tätä heikkoutta, mutta miten nyt esimerkiksi se voisi ilmennä, niin meidän itsetunto, meillä kaikilla on itsetunto, meidän kaikkien tulisi myöskin rakastaa itseämme. Se voi muuttua matkan varrella, se voi heiketä, me ruvetaan ajattelemaan jopa itsestämme väärin. Oma itsetunto menee niin huonoksi, että me ei arvosteta itseämme. Meidän on tosi vaikea arvostaa muitakaan, jos siellä on ongelmia meidän omassa elämässä ja sitä, että me ei enää niin kuin välitetä itsestämme eikä arvosteta itseämme. Toisia kohtaan voi tulla sellaista heikkoutta, että me ikään kuin meidän rakkaus heikkenee. Me ajatellaan kanssamatkaajista eri tavalla ja ikään kuin sillä tavalla me ollaan heikkoja ja Herra tahtoisi näitä kohtia vahvistaa meidän elämässä. Me ollaan ehkä joskus oltu aktiivisia palvelemaan ihan niin kuin nämä lapset täällä seurakunnan keskellä. Niihinkin asioihin voi tulla heikkous niin, että me koetaan, että ei enää. Me koetaan, että me ollaan heikkoja, me ajatellaan väärin, mutta kuitenkin me haluttaisiin palvella. Herra tahtoo näitä kaikkia osa-alueita korjata, auttaa. Herra tahtoo vahvistaa heikkoja tänäkin päivänä. Jumala tahtoo parantaa, totta kai fyysisesti, me ymmärretään usein parantaminen sitä, että meidän ruumista korjataan ja tulee asioita ekana mieleen, jos jollakin on jalka kipeä, että Herra paranna, ja se on hienoa. Mutta kuinka tärkeä on se, että me voitaisiin sisäisesti hyvin ja näitä kohtia niin, että Herra saisi parantaa meidät kokonaan näiltä osa-alueilta. Herra haluaa koskettaa meitä sinne syvimmällekin, niihinkin asioihin, mitkä me usein teljemme sinne elämämme kellariin. Laitetaan ovi kiinni, ei enää jakseta tuon kellarin kanssa värkätä. Meistä voi tulla niin, että elämässä on jo asioita, mitkä heitetään sinne ullakolle. Sinne vaan lisääntyy ja lisääntyy se asia niin kuin näissä ohjelmissa, mistä mä puhuin. Herra tahtoisi avata nämä ovet, hoitaa ne kuntoon, tehdä täysremontti meidän elämässä. Herra tahtoo eksyneet auttaa, loukkaantuneet, heikot. Herra tahtoo kohdata meitä jo tässä ajassa. Jumala tahtoo todellakin tässä ajassa auttaa meitä ja sekin kuuluu tähän evankeliumiin. Evankeliumiin tietenkin ensisijaisesti kuuluu se, että me eräänä päivänä ollaan perillä niin kuin mä puhuin. Se kuuluu ristintyöhön myöskin se, että Jumala tahtoo pitää jo tässä ajassa meistä huolta. Juuri näistä kaikista osa-alueista Jumala tahtoo auttaa. Psalmi 147 ja 3 sanoo näin. Hän parantaa ne, joiden mieli on murtunut, hän sitoo heidän haavansa. Kuinka monissa kohtaa me nähdään, että Herra tahtoo hoitaa, Herra tahtoo sitoo, Herra tahtoo auttaa. Mutta monta kertaa me laitetaan vaan niitä ovia tiukemmalle. Ja kyllä me muistetaan, kun me tultiin uskoon, me saatiin ilo ja riemu. Sehän tarkoitti sitä, että sydämen ovet avattiin Herralle. Herrahan ei avannut sitä väkisten. Monen kohdalla, munkin kohdalla se vei 10 vuosia, että mä ymmärsin avata sydämen oven.
Ja Herra teki hyvää mun elämälle, mun sydämelle. Ja näin se on meidän rakennukselle, meidän niille kellareille, elämän kellareille, ullakoille. Ei Herra väkisten tuu tekemään meidän elämään asioita, mutta Herra koputtaa ja kuljeskelee, että ketä hän tahtoisi auttaa ja ketä hän saisi auttaa. Ja meidän tehtävä on avata ja antaa lupa Herralle, että auta ja korjaa näitä asioita mun elämässä. Matteus 22:34. Siellä on kyse suurimmasta käskystä. Ja siellä fariseuksia tulee Jeesuksen luo ja ne vähän yrittää Jeesusta ajattaa huonoon tilanteeseen ja kysellä vähän vaikeita niin, että saataisiin Herra koetukselle. Ja mä luen siitä 22 ja 34-40. Mutta kun fariseukset kuulivat, että Jeesus oli tukkinut saddukeuksilta suun, he kokoontuivat yhteen. Yksi heistä, lainoppinut, kysyi häneltä pannakseen hänet koetukselle: opettaja, mikä on lain suurin käsky? Jeesus vastasi hänelle: rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi, kaikesta sielustasi ja kaikella ymmärrykselläsi. Tämä on suurin ja ensimmäinen käsky. Toinen, tämän kaltainen, on: rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näihin kahteen käskyyn sisältyy koko laki ja profeetat. Kuinka valtava vastaus oli tässä, että ensin sanottiin, että täytyy rakastaa Jumalaa ja sen jälkeen rakastettava lähimmäistä niin kuin itseäsi. Fariseuksethan oli tottunut, niillä oli sääntökirja, kieltoja, asioita, niillä oli yli 600 säädöstä ja nyt Herra sisällysti näihin kahteen kaikki, mikä oli tarpeellista. Kuinka ikään kuin ne yli 600 oli turhaa ja näihin kaikki sisältyy näihin kahteen ja fariseusten oli vaikea ymmärtää näitä asioita. Mutta kun me ajatellaan Jeesustakin esimerkkinä, Jeesus toimii meille monessa valtavana esimerkkinä, niin Jeesushan rakasti isää, niin kuin tässä käskyssä on, ja toteutti isän tahtoa, isän suunnitelmaa, kuinka mekin tässä saamme pysyä ja toteuttaa isän tahtoa ja suunnitelmaa. Mutta jos me jäädään tälle tasolle, että me osataan Raamattu ulkoa, kaikki kiellot, säännöt, syyt, seuraukset, ei ole hyvä asia ollenkaan, jos me jäädään tälle tasolle, vaan kun me saataisiin meidän elämä olla niin, että se mitä tässä puhutaan jatkossa ja olla kuten Jeesus, eli myöskin rakastaa ihmisiä, kanssakulkijoita ja kaikkia ketä kohtaa. Kaikki Jeesuksen kohtaamiset me tiedetään, monet niistä ulkoa, kuinka hän kohteli lempeästi näitä ihmisiä. Kuinka siinä oli valtava rakkaus, kun Jeesus kohtasi ihmistä vaikeimpienkin asioiden keskellä. Lyhyesti me voidaan ajatella sitä, että kohtas Jeesus ketä tahansa syntistä, ketä tahansa siellä, Jeesuksen lähellä oli hyvä olla. Johtuu siitä, että Jeesus itse täytti nämä käskyt, Jeesus rakasti isää, Jeesus myöskin rakasti lähimmäistä, hän täytti nämä käskyt. Ja näin se olisi meidänkin, että kun meillä olisi nämä asiat kunnossa, niin meidänkin lähellä on hyvä olla. Kun ristin työ ja Jumalan voima evankeliumi kokonaisuudessaan saisi koskettaa oikein läpikotaisin meidän elämää, se saisi olla kunnossa ja tasapainossa, se meidän rakennus, se meidän talo, hengellinen elämä olisi tasapainossa, niin nämä käskyt toteutuu ja meidän lähellä olisi myöskin ihmisten hyvä olla. Kuinka valtavia yksinkertaisia sanomia Raamatusta löytyy. Kahteen käskyyn on kiteytetty valtava määrä asioita. Kun Kristus saisi hoitaa meitä tänään, hoitaisi meitä jatkossakin tämän elämän ajan, meidän lähellä on kaikkien hyvä olla. On se sitten uskova, uskosta osaton, mutta meidän lähellä on silloin hyvä olla. Kun Kristus saa sitoa meidän haavat, mitä on tullut tässä ajassa, mitä on tullut erilaisia vikoja meidän sieluun ja meidän tuntoon ja henkeemme, kun Kristus saa näitä sitoa, silloin me osataan oikealla tavalla rakastaa. Ensinnäkin me osataan rakastaa ja arvostaa itseämme
ja olla itselle armollisia, mutta me myöskin osataan olla toisillemme ja rakastaa toisia oikealla tavalla, kun Kristus saa sitoa ja hoitaa meitä ensin. Kun Kristus on saanut vahvistaa meitä, silloin me saadaan välittää kaikille läheisillemme todellista Kristuksen rakkautta, kun Herra on ensin saanut vahvistaa meitä. Monta kertaa jo pelkällä läsnäololla me siellä ystäväpiirissä, perheitten, sukujen keskellä saadaan välittää Kristuksen rakkautta, mikä saa vaikuttaa meidän kautta. Vähemmän meitä itseä, mutta enemmän sitä, että Kristus on saanut vahvistaa meitä. Kuinka tärkeä tänäkin päivänä on ne hesekielin sanat, että Herra etsii edelleen meitä kaikkia. Jo tässä ajassa, tässä elämässä tahtoo vahvistaa, tahtoo auttaa. Ei niin, että meillä on pelkästään toivo tulevassa, vaan me saadaan jo tässä ajassa laittaa kaikki toivo myöskin Kristukseen. Ei niin, että se on se pääasia. Pääasia on se, että meidän sielu pelastuu eräänä päivänä, mutta jo tässä ajassa me saadaan tukea Kristukseen ja pyytää, että Herra auta näissä asioissa. Psalmi 16:11 vielä tähän loppuun. Sinä osoitat minulle elämän tien. Sinun lähelläsi on ehtymätön ilo. Sinun oikealla puolellasi ikuinen onni. Kuinka valtavaa, että eksyneet tuodaan takaisin elämän tielle ja Herran lähellä siellä on ehtymätön ilo ja riemu. Niin kuin me nähtiin näistä lapsista, kun ne laulaa, voi kun me saataisiin tämä sama ilo ja riemu jokaiselle meistä tänään. Aamen. Kiitos Jeesus kallis tästä päivähetkestä ja kiitos Herra, että sinä edelleen toimit omiesi keskellä. Kiitos Jeesus kallis, että sinä edelleen olet muuttumaton, edelleen Raamatun lupaukset pitävät paikkansa meidän elämässä. Herra, sinä edelleenkin autat meitä niin, että me löytäisimme asiat, mitä me ollaan kadotettu tämän elämän matkan varrella. Auta, että me todellakin voisimme löytää tuo ilo ja ensirakkaus ennen kaikkea sinuun ja sitä myötä ilo, rauha uudelleen niin, että se oikein tämän ajan keskellä, mikä on täynnä surullisuutta, murhetta, rauhattomuutta, me voisimme olla niitä, jotka huokuu täysin toisenlaisia elementtejä tähän aikaan. Vähemmän tarvittaisiin sanoja, enemmän sinun rakkauttasi, Herra, auta niin, että me löydämme sinusta nämä piirteet ja saamme omistaa ne elämäämme uudelleen ja uudelleen jo tässä ajassa. Herra, sä näet kaikki meidän elämän aikana tulleet haavat. Herra, niitä tulee monta kertaa paljon. Niitä tulee oikein niin, että tuntuu, että jos kaikki pannaan laastari, ollaan niiden peitossa. Herra, auta näitä haavoja niin, että Herra, sinä parannat, sinä sidot, sinä autat meidän elämäämme niin, että me pääsemme näistä ylitse. Saamme avata ne omat kellarimme, ullakkomme Herra, tässä on koko läjää. Auta Herra niin, että nämä saadaan selväksi ja ne ei hidasta minun matkan tekoani jo täällä ajassa ja saan niistä täyden vapauden, Jeesus kallis. Herra, vahvista meitä jokaista tällä tiellä. Herra, meillä on erilaisia osa-alueita, Herra, jokaisella. Me olemme heikkoja monissa asioissa. Herra, vahvista meitä. Lupauksesi on, että Herra, sinä vahvistat ja kuljet keskellämme. Tahdot tehdä meistä vahvoja rakennuksia, vahvoja temppeleitä tämän ajan keskelle, vahvoja sinun seuraajasi, sinun luottavia, uskovia, Jeesus kallis. Auta niin, että jokainen meistä pysyy sinun johdatuksessasi. Herra, meillä tulee monta kertaa niin omia siirtoja, omia ajatuksia, Herra, että lähde johdattamaan tästä syystä tuohon suuntaan tai tuosta syystä tähän suuntaan. Herra, auta niin, että se suunnitelma, minkä sinä olet meille suunnitellut, Herra, löydämme sen, pysymme siinä suunnitelmassa järkähtämättömänä, vaikka ajat ja asiat meidän ympärillä muuttuu. Auta Jeesus kallis, että me voidaan olla oikein tälle maailmalle esikuvana ja luoda todellakin todellista iloa tähän aikaan, missä tuntuu, että kaikki pettää.
että kaikki on valhetta, Herra, auta, että me olemme sinun sanasi mittaisia, saamme tuoda Kristus sinun tuoksun tälle ajalle, tälle maailmalle, pelkästään elämällä, kun elämme täällä ajassa. Herra, auta seurakuntaa niin, että me voidaan olla valona ja suolana. Kaikki seurakunnan jäsenet saisi ammentaa omaksensa, Herra, sitä, kun sinä tahdot auttaa meitä tässä ajassa. Herra, sinä tahdot muutoksen meidän asioihin. Herra, sinä tahdot, että seurakunta loistaa sinun valoasi, sinun kirkkauttasi tässä pimenevässä ajassa. Herra, kiitos Jeesus kallis siitä, että me saadaan turvata näihin sinun sanoihisi, sinun lupauksiisi. Sinä olet muuttumaton Kristus tänäkin päivänä. Kiitos, että mikään sanasi ei katoa täällä, Herra. Ne on viimeiset asiat, mitkä maailmasta katoaa. Me tiedämme, me saamme luottaa sinuun, Kristus, nyt, aina ja iankaikkisesti. Kiitos, että siunaat, Jeesus kallis, jokaista ystävää täällä kokouksessa. Herra, sinä näet ne kaikki haavat, ne kaikki ajatukset, mitä tämä on herättänyt, nostanut ehkä meidän mieliin, onko meidän elämässä niitä kellareita, onko siellä niitä ullakkoja, onko siellä asioita, missä me olemme eksyneitä, matkan hitautta, mitä kaikkea voi olla. Herra, sinä tahdot kohdata ystäviä näiden asioiden tiimoilta. Auta niin, että me voimme olla viisaita rakentajia. Me vain avaamme ovet, Herra. Sinä rakennat, sinä teet työt, sinä kohtaat, sinä muutat, Herra, meidän elämän. Autat, vahvistat, sidot, lohdutat. Sinulta tulee kaikki apu. Kiitos, Jeesus kallis, tästä, että me saamme luottaa sinuun.